Hyvää iltaa kaikille ja tervetuloa liikkeelle talviluontoon helposti hyvää sydämelle verkkoluennolle. Minä olen Annukka Alapappila, liikunta-asiantuntija Suomen Sydänliitosta ja vähän niin kuin toimin juontajana tässä tämän illan aikana. Muutama sana vielä meidän tästä yhteisestä ohjelmasta. Aloitettiin nyt kello 18 ja vietetään aika yhdessä sinne vähän 7 jälkeen. Ja meidän sisällöstä meillä on hauska ja värikäs sisältö, eli kohta kuullaan kansallisesta hiihtopäivästä, joka on itse asiassa jo ensi lauantaina. Kuullaan vähän vinkkejä, ideoita, miten lapsiperheet lähtisi lumille ja lapset innostuisi lumille lähtemisestä vanhempiensa kanssa ja aikuisten kanssa. Sitten kuullaan mielenkiintoisia kuulumisia trendikkäistä talviliikuntamuodoista. Siellä tulee ehkä joillekin vähän ylläreitäkin semmoisia. Ainakin mulle oli ihan uusia lajeja jotkut. Ja sitten kylmässä liikkuminen onnistuu, parhaat vinkit. Eli kuullaan vähän pukeutumisesta. Ja myöskin kuullaan vähän, että jos on sydämen kanssa jotain kremppaa, niin miten silloin voi edistää sitä, että kylmässä liikkuminen kuitenkin onnistuu itseltänsä mukavasti. Sitten me ollaan luvattu teille pieni tämmöinen ihana talvisessa luonnossa pieni mindfulness-tuokio, saatte kaikki rentoutua muutaman minuutin. Ja sitten helposti hyvää sydämelle, muutama ajatus siitä, miten liikkuminen ja talvessa liikkuminen on hyvä myös kaikkien meidän sydämelle. Ja sitten ihan siellä lopussa kysymyksiä. Ja saatte koko tämän verkkoluennon aikana kirjoittaakin tuonne keskustelupalstaan kysymyksiä. Ja sitten meidän Hiihtoliiton edustaja Mikko joutuu lähtemään sitten oman esityksensä jälkeen jo matkoille. Itse asiassa Mikko kertoi, että kohti Pekingiä pikkuhiljaa, niin jos on Mikolle sitten kysymyksiä, niin otetaan ne heti Mikon esityksen jälkeen. Mutta ketä meitä on tänään täällä paikalla? Eli meillä on Saarisen Mikko, hiihdon asiantuntija, konkari Suomen Hiihtoliitosta on mukana. Sitten meillä on Jenni Humalajoki, aikuisliikunnan suunnittelija Suomen Ladusta. Ja sitten minä olen tosiaan Annukka Alapappila, liikunta-asiantuntija Suomen Sydänliitosta. Ja nyt tällä kertaa saatte tyytyä näkemään minua vaan kuvasta, koska jostain syystä mun kamera ei suostunut aukeamaan, mutta onneksi Mikko ja Jenni, teillä toimii kamerat hienosti. Hyvä, mennään eteenpäin ja oikeastaan tästä lähdetään kansallisesta hiihtopäivästä ja lapsiperheet lumille ja päästäänkin Mikon lavalle. Ole hyvä Mikko, saat jatkaa tästä. Kiitoksia paljon Annukka ja hei, hyvää iltaa kaikille, ketä linjoilla on. Tosi mukava päästä kertomaan vähän kansallisesta hiihtopäivästä ja muutamia ajatuksia siitä, että miten lapsiperheet sitten pääsee mahdollisuuden mukaan reippailemaan upeissa talvimaisemissa ja lumella. Tuossa muutamalla slaidilla pohjustan oikeastaan sitä juttua, mikä liittyy kansalliseen hiihtopäivään. Mutta oma tausta tosiaan se, että Hiihtoliitossa on ollut hommissa pitkään sitä ennen Levi Alppihiihdon maailmankappia vedin ja Lahden 2017 MM-kisoissa olin hommissa ja huomenna suuntaan sitten Ylen tiimissä tuonne Pekingin olympialaisiin. Ja sellainen hiihdon moniottelija sanotaanko näin. Ja mutta tänään tosiaan hiihtämisen ilmiö ja kansallista hiihtopäivää ja sitten perheiden lumiliikkumista. Voidaan hypätä oikeastaan eteenpäin. Ja kaikki tiedetään se, että hiihdolla on tosi vahva rooli suomalaisessa identiteetissä ja suomalaisuudessa. Jokaisella meillä on mielipide hiihtoa. Se kuuluu meidän jollakin tapaa meidän elämään. Halutaan tai me ei. Ja sitten jos miettii niin hiihdon historiaa, hiihdon käänteitä, niin kuin suomalaisessa yhteiskunnassakin, niin meillä on paljon erilaisia käänteitä. On ollut alamäkiä ja ylämäkiä meidän matkan varrella, ja voit pistää Annukka itse seuraava slaidia, kiitos. Ja ehkä tämä hiihto niin kuin boomi, mistä nyt puhutaan paljon ja ihmiset ostaa suksia, niin käynnissä tuossa sanotaan 10 vuotta sitten tosi vahvasti. Se liittyy välinekehitys ja kaikenlaiset muut asiat, mutta sitten oli myöskin semmoisia todella makeita asioita, että suomalainen hiihtourheilu lähti nousee uuteen uskoon ja televisioon näytti paljon lajia ja hiihdon MM-kilpailut Lahdessa tehtiin vähän uudella tavalla ja sitten hiihtoa asemoitiin niin kuin hyvin niin kuin uudella tavalla. Sen urheilijat tietenkin oli ytimessä ja kansa niin kuin innostui siitä hiihtämistä osittain tämän takia. Totta kai siellä oli suoraan niitä myös havaittiin terveellisiä asioita, missä hiihto on tosi hieno juttu ja hieno mahdollisuus, niin
ne niin kuin ruokki sitä, mutta kyllä se urheilullakin oli iso merkitys siihen, että miten, mitä niin kuin hiihto tänä päivänä on. Ja tosiaan se, että kyllähän korona-aika on toki, niin kuin jos meitä yleisesti ottaen, niin ulkoliikunta, ulkoilman laji, joka on erittäin loistava asia, jos koronasta tai hyvää on ollut se, että tämän tyyppiset ulkona tehtävät lajit on päässyt niin kuin framille, ihmiset entistä enemmän on niitä lähtenyt harrastamaan. Niin jos katsoo, mitä media tällä hetkellä hiihdosta kertoo ja talviliikunnasta, niin on ne tosi mielenkiintoisia ne jutut, mitä siellä näkyy, ja media rummuttaa terveysvaikutuksia, ja siinähän hiihto tosiaan on niin kuin kuningaslaji, niin kuin tuossa makeasti Kotiliesi on myös niin kuin kertonut. Hiihto on niin kuin ihmisten huulilla, ja se näkyy myös siitä, että erilaisia hiihtäjiä on tuolla ladulla tosi paljon, että hiihtäminen ei ole ainoastaan sitä niin kuin huippu-urheilijoiden tekemistä, niin kuin me tiedetään, vaan kaikki pystyy hiihtämään. Se soveltuu tosi laajalle joukolle, niin liikuntarajoitteisille kuin sitten myöskin, jotka haluaa tavoitteensa, mistä hiihtoa harrastaa. Mutta niin kuin hiihto puhuttaa, hiihto näkyy ja ennen kaikkea hiihto näkyy ladulla, kun ihmiset siellä tällä hetkellä viilettää. Ja se on ollut myös tausta-asia, miten sitä kansallista hiihtopäivää lähdettiin rakentamaan, ja kerron kohta sitä vähän lisää, mitä siinä taustalla on ja mitä tulee tapahtumaan ensi lauantaina. Mutta siihen hiihtämiseen liittyy tosi mielenkiintoisia asioita, jos mietitään yhteiskunnallista niin kuin vaikuttavuutta, että eihän mistään muusta lajista puhuta silleen, että niin kuin siihen liittyy jonkinlaista angstia, on sitten laturaivoa tai sitä, että ihmiset hiihtää otsalampuilla, että se ärsyttää jotakin toista niin kuin lajin harrastajaa. Eli hiihtämisessä on paljon semmoisia niin kuin vastavoimia myöskin, mutta se kuvastaa mun mielestä sitä, että se hiihtämisellä on aika iso rooli suomalaisuudessa. Jos pistää Annukka seuraava slaidi, niin mulla on siinä itse esimerkki. Tämän tyyppisessä puhutaan paljon hiihdosta myönteisessä määrin, niin puhutaan myös näitä niin kuin muita asioita, jossa osittain on suurimmalta osin aina se pilke silmäkulmassakin. Ei huvivuusikko Ilkka laulun laturaivasta sen takia, että hän inoisi hiihtoon, vaan sanoo, että se on myöskin ihmisten huulilla. Niin tämä on mielenkiintoinen asia, mikä hiihtoon osa tapaa kuuluu, mutta se lopulta kuuluu itse asiassa myönteisessä määrin. Ja sitten se, mikä niin kuin hiihdossa on, että miksi hiihto on, hiihto tarvitsee aina lunta tietenkin, miksi se on kasvanut. Hiihto tarvitsee aina lunta. Ilman lunta se on hyvin hankalaa. Siihenkin varmasti teknologia tulevaisuudessa tulee, joka helpottaa sitä ilman lunta tekemistä. Ja nykyään on onneksi mahdollisuus tehdä hiihtolatuja ilman luonnonlunta, pystytään säilöön lunta, pystytään tykittämään lunta hyvin niin kuin tehokkaasti. Ja totta kai nämä olosuhteet mahdollistaa hiihtämistä. Ei ole enää se, että on se niin kuin tietty hiihtoloma, jolloin tähdätään siihen, että nyt lähdetään hiihtämään kaikkia. Tätä sitten vaan kautta pystytään avaamaan ja kautta pystytään jatkaa. Mutta sitten myös se, että se välinekehitys, mikä liittyy hiihtoon, niin mahdollistaa hiihdon helppoutta. Ei tarvitse ostaa enää 100 voidepurkkia ja kaikenlaisia muita laitteistoja, että pystyy hiihtämään. Nykyteknologia tekee sen, että itse asiassa hyvin simppeleillä varusteilla se hiihtämisen huollon hiihtäisen pystyy toteuttamaan. Tämä on iso juttu, mikä kuuluu myös siihen niin kuin hiihtämiseen. Ja sitten jos mennään siihen että mitä niin kuin hiihtoliitto on, jotenkin hiihtoliitolla se intressi, että ihmiset hiihtää enemmän. Samoin niin kuin Suomen ladulla ja varmasti myös Sydänliitolla. Meillä on kaikki samalla asialla, että ihmiset voi paremmin liikkua enemmän. Se luo meidän suomalaiseen hyvinvointia. Jos pistää Annukka seuraava slaidi, niin kerron tuosta Helsingin Skiivissä vähän lisää. Eli hiihtoliitto, me mietimme sitä pitkään, että miten me saisimme ihmisiä liikkumaan vähän uudella tapaa pääkaupunkiseudulla. Ja sitten huomattiin, että niin kuin Olympiastadion on remontissa ja tässä on makea mahdollisuus, että miten me tuotaisiin hiihto Olympiastadionille. Ja lähdettiin rakentamaan Helsingin Skiiviksi konseptia, joka käytännössä jakautuu kahteen juttuun. Ja jotenkin korona on vaikuttanut tähän niin kuin nyt toteuttavaan ja ensi lauantaina starttaavaan tapahtumaan, mutta silti se perusidea on sama. Me mahdollistetaan hiihtäminen ilmatteeksi kaikille Helsingin uusitulla olympiastadionilla, joka just tehdään tällä hetkellä latua. Ja sen lisäksi suoraan Pekingin olympialaisten jälkeen kansainväliset huippuhiihtäjät tulee sprinttikilpailuun olympiastadionille. Eli kaksi ulottuvuutta. Mutta tosi tärkeä, erittäin tärkeä pointti on se, että me ollaan mahdollistamassa hiihtoa kaikille siellä stadikalla. Tällä hetkellä haluaa hiihtää mennä stadikalla, niin menee Helsingin Skiiviksi sivuille ja tekee latuvarauksia ja pääsee sitten ensi lauantaista lähtee hiihtämään, jolloin meillä tosiaan tämä kansallinen hiihtopäivä sitten on. Ja tämä kansallinen hiihtopäivä on uusi juttu ja tämä liittyy tosi tiiviisti siihen Helsingin Skiiviksiin. Ja tässä tietenkin Sydänliitto tosi vahvana kumppanina, samoin kuin Suomen latu, koska me alettiin miettiä sitä, että
miten me saataisiin niin kuin, tätä ilosanomaa jalkautua mahdollisimman laajalle alueelle ja innostettua ihmisiä liikkumaan. No me saatiin makeita kumppaneita ympärille, jos pistät vaikka seuraavan slaidin. Tosiaan Yle on erittäin vahvasti välittämässä tunnelmia Stadikalta ja muualta päin Suomeen myöskin ensi lauantaina urheilustudiossa, josta pääsee sitten, ne, jotka, jos joku ei ole hiihtämässä lauantaina, niin pääsee aistimaan tunnelmia tai hiihtämisen välistä sieltä, ehkä innostuista kautta lähtee myöskin. Mutta idea on se, että ympäri Suomea hiihdetään mahdollisimman paljon. Esimerkiksi Tampereella on Ratinan stadionilla hiihtolatu ja lähes 40 paikkakuntaa ympäri Suomea on mukana kanssa hiihtopäivässä. Tosi vahvasti hiihtoseurat ja seuratoimijat, TUL mahdollistamassa sitä, että hiihto näkyy ja kuuluu joka paikassa. Tämä on tärkeä tämä terveyden edistämistoimenpide myöskin. Ja keskuspaikkana on tosiaan Stadikka sitten tässä hiihtämisessä. Me ei ole rakennettu siihen mitään kauhean tiukkoja konsepteja, että mitä kansallinen hiihtopäivä tarkoittaa. Se tarkoittaa jokaiselle hiihtämisen riemua. Jokainen tekee sitä omalla tavallaan. Nyt voidaan laittaa seuraava kuva. Tosiaan joo, nyt on vahvaa viestintää käynnissä. Meillä on niin kuin Helsingin Skiiviksen vaikuttajat tietenkin mukana. Ja jos seuraatte Helsingin Skiiviksen medioita tai markkinointiviestintää, niin kansallinen hiihtopäivä siellä tällä kertaa tosi vahvasti tulee esiin. Ja tuodaan sitä esiin, että nyt on hiihtämispäivä ja hypäkkääs ladulle kaikki ympäri Suomen maa. Ja jos mennään seuraavaan slaidiin, niin joo, tuossa itse asiassa, joo, just näin, sori. Eli puhuin tuossa, että stadionilla on olympiastadionilla latu rakenteella. Tosiaan siellä on latua viimeistellään tällä hetkellä. Siellä tulee reilu kilometrin mittainen latu. Perinteistä hiihdetään, vaaditaan perinteisen hiihdon perinteitä ja pertsalla mennään sitten Stadikalla. Ja tosiaan latu tulee olla erittäin hyvässä kunnossa. Siellä on hyvää lunta ollut säilössä ja se on kuljetettu Stadikalle ja luonnonluntakin jonkun verran siellä on ja nyt lupaa ihan mukavaa keliä. Niin olosuhteet tulee olemaan Stadikalla tosi hyvät lauantaina ja koko sen kuukauden ajan, kun Helsingin Skiviksiä tehdään ja on käynnissä. Tosiaan kuukauden mittainen tapahtuma. Jos mennään seuraavaan. Ja tosiaan sit lupasin pohtia sitä vähän, että mitä tarkoittaa se, että lapsiperheet on niin kuin lumilla ja liikkuu lumilla. Meillä on kotona täällä tuossa naapurihuoneessa kolme poikaa ja vaimo ja koira, ja tiedetään se, että elämä on aika hektistä sen arjen ympärillä. Ja on vakioharrastuksia, ei meinaa ehtiä, on säätöä ja viikonloppuna mietitään, että nyt tehdään asioita ja sitten huomataan, että se hitsi viekö, että se meni se viikonloppu ohitte ja se hektinen elämä on käynnissä. Ja jotenkin tuntuu vähän sille, että se hiihtolomaan itsessään asetetaan tosi paljon niin kuin odotuksia. Se, että nyt on hiihtoloma tulossa, hiihtolomalla me tehdään näitä asioita, hiihtoloma mennään sen Lappiin, joka on tosi hieno juttu, että Lappiin pääsee, niin kuin myöskin muualle Suomeen. Mutta sitten, että niin kuin, tuleeko siihen vähän liikaa odotuksia siihen hiihtolomaan ja talvin lumielämyksiin? Mitä se, jos sä pystyt vähän rakentamaan se oman arkielämän kautta sitä ulkona liikkumista? Arjen liikuntaa, puuhia, yhdessäoloa perheillä. Ja kun se ei tarvitse olla vaikeaa. Toki tässä kun asustelen Lahdessa ja meillä vieressä aukeaa ladut ja tästä on makea lähteä hiihtämään, kaikkella se ei ole niin mahdollista, mutta mä uskallan väittää, että melkein joka suomalaisen kodin lähestellä on joku paikka, joku mäki, joku jää, joku alue, missä on lunta. Tai välttämättä ei aina lunta ole talvella, mutta on mahdollisuus tehdä jonkinlaisia ulkoaktiviteetteja. Et se ei ole kovin vaikeaa itse asiassa, mutta se pitää ehkä se kulttuuri muuttaa silleen, että voi tehdä myöskin niiden virallisten aktiviteettien lisäksi sellaista helppoa liikuntaa perheellä. Et perhe touhua yhdessä sopivalla tavalla. Jollekin se tarkoittaa yhteistä hiihtolenkkiä, jollekin se tarkoittaa pulkkamäkeä. Tärkeintä on se, että liikutaan sitä ovesta ulos ja mennään reippailemaan, koska se edistää niin kuin meidän kaikkea hyvinvointia. Ja se, että pystyy tekemään sen perheellä, niin se on se makea asia. Tietenkin on erikäisiä lapsia erilaisia intressejä, mutta se on kyllä mahdollista kuitenkin sen tyyppinen kulttuurin rakentaminen perheen sisällä. Ja jos miettii sitten, mitä niin kuin hiihtoliitto toi tuossa esiin äsken sen, että on kansallinen hiihtopäivä ensi lauantain tulossa, niin tämä lumilait liikuttaa, tulee myös jalkautua hyvin vahvasti stadionille, ja tämä lumilait liikuttaa hiihtoliiton semmoinen tuoteperhe, jonka tehtävänä on tutustuttaa lapsia lumiriemujen pariin. Totta kai siellä hiihdetään, mutta siellä tehdään tosi paljon erilaisten leikkejä pelien kautta päiväkotia alakouluikäisille.
aktiviteetti, jossa tutustutaan ihmisiä, lapsia lumen äärelle pelien ja leikkien kautta. Ettei lähdetä liian vakavasti siihen, että tarvitsee ensimmäisenä olla ladulla hampaat irvessä ja tähdätä sinne olympialaisiin, vaan se, että madalletaan sitä kynnystä, tehdään koulujen kanssa yhteistyötä, tuodaan se hiihto mahdollisimman lähelle, on välineitä, mitä pystyy vuokraamaan ja lainaamaan. Hiihdossa tarvitaan aina välineet, se pitää muistaa. Mutta helppouden kautta ja rentouden kautta sitä niin kuin hiihtoelämistä rakennetaan. Tuo on niin kuin hieno hiihtoliiton konsepti, mihin kannattaa käydä tutustumassa. Ja oikeastaan seuraava slaidi. Voidaan ottaa tähän, tämä on mun viimeinen slaidi tästä aiheesta. Ja mielestäni Mikko Peltsi-Peltola, jos pistit vielä viimeisen slaidin, Annukka, kiitos, on hyvin kiteyttänyt se huumoristi mielessä, että tärkeintä elämässä on vain hiihtää hitaasti tai nopeasti, tahmiasti tai lentää, kunhan vain hiihtää. Tämmöinen sananlasku on hiihtämisen ympärille toteutettu. Mutta hiihdon ei tarvitse olla vakavaa eikä talviliikunnan, vaan se pitää miettiä jokaisen yksilön itse, mikä se on se helppo ja mukava tapa liikkua lumella ja nauttia talvireimusta. Kun me ollaan Suomessa onnellisessa asemassa, että meillä lunta täällä on ja todennäköisesti toivotaan, että pystytään vaalimaan sitä luntaa myös tulevaisuudessa. Kiitoksia tosi paljon teidän ajasta ja jos on tullut kysymyksiä, niin mielelläni vastaan ja tarkentele asioita. Kiitoksia Mikko. Jos katsotaan tuonne keskustelupalstalle, niin siellä on ihana lause, mutta täytyy myöntää, että joka kerta ladulta saa kyllä hyvää mieltä, vaikka ihmisiä olisi enemmänkin liikkeellä. Näin se varmaan on. Ja sitten lähiliikuntapaikat, juuri näin, että on, moni meistä varmasti pääsee kotioveltakin, melkein voi laittaa ja sukset jalkaan ja lähteä ainakin lumeen liikkumaan, vaikka joka kerta suksiakaan mukana. Ja eväät mukaan, mikä sen mukavampaa kuin ottaa ihanat eväät mukaan ja lähtee kiireettä sinne talviluontoon. Kyllä. Ja tuossa tekin... Sano vaan. Sori, että huutelen päälle, Annukka, mutta tuolta Kari on kysynyt, että missä neuvottaisiin vähän oikeita hiihtotekniikkaa. Tietenkin just on tärkeää, että hiihdossa on tekniikka, se helpottaa sitä. Suomen ladullahan on tähän, tähän koulutusta, ja monet niin kuin palveluntarjoajat tuottaa myös aikuisille niin kuin hiihtokouluja, klinikoita ja hiihdon tekniikan opetusta. Että on tosi, sitä löytyy kyllä. Vähän sama tapa, mitä laskettelussa hiihdon opettamista. Joo. No mitäs mieltä Mikko, onko hiihtämisestä tullut tiedettä, varsinkin hiihtovälineistä? No siitä saa tiedettä itsellensä, jos haluaa siihen maailmaan lähteä. Et kyllä se niin kuin, kyllä välineillä on iso merkitys hiihtämisessä. Ja niin kuin se, että kouluaikana ei luistellut sukset niin, ja naapurin tytöllä tämä puoli luisti paremmin, niin se on fakta, että silloin pystyy vaikuttamaan siihen asioihin. Mutta nyt mun suositus on se, että kannattaa tutustua skinny karvapohjan suksiin ja lähteä kokeilemaan perinteistä hiihtoa niillä. Siitä niin kuin hiihtonautintoa helpommaksi tuu. No niin, se oli hyvä vinkki monelle, jos ajattelee, että innostuu hiihtämisestä, niin nämä sukset vaan mukaan sitten. Hei, tässä kohtaa tekee mieli kertoa vielä, että todella niin kuin Mikko sanoi, että hiihtoseurat järjestää ympäri Suomea näitä tapahtumia ja latuyhdistykset ja aika usein vielä sydänyhdistyksetkin, niin aika usein nämä kaikki kolme yhdessäkin järjestää, että jos sitten vielä törmännyt siellä omalla paikkakunnalla hiihtotapahtumaan tai tempauksiin, niin katelkaa, seuratkaa siellä viestintää ja kauppojen ilmoitustauluja ja mitä siellä paikalliset markkinointi- tai viestintäkanavat onkaan, niin aika monella paikkakunnalla nyt pääsee sitten hiihtämään joko porukassa tai sitten korona-aikaan on paljon sellaisia tapahtumia, että voi mennä ihan itsekseenkin, mutta voi panna nimimerkkissä tai nimensä erilaisiin tapoihin, että nähdään vähän, että paljon siellä on sitten ollut hiihtäjiä. Mutta ennen kuin päästetään Mikko sinne Pekingiin, niin mä haluaisin vielä näyttää kaikille teille, koska joku teistä tuolla kommenteissa puhukin eväistä, niin sydänmerkki ehkä joillekin teille on tuttu, toivottaa ihania hetkiä hiihdon parissa ja maukkaita retkieväsvinkkejä ne haluavat tarjota kaikille teille. Ja nyt me voitaisiin katsoa semmoinen 30 sekuntia kestävä video, sydänmerkkivideo hiihtämiseen liittyen.
Kiitoksia. Siinä oli se video. Ja jos ette ole vielä tutustunut sydänmerkki.fi-sivuille, niin menkää katsomaan. Siellä on siis helposti tehtäviä näppäriä ja semmoisiakin välipala- tai eväsreseptejä, jotka oikeasti antaa energiaa ja tuo vähän sitten sitä puhtia siellä lumessa liikkuessa tai hiihtäessä. Mutta tässä kohtaa Mikko, kiitos sulle tosi paljon, että olit mukana ja toivotetaan sulle mahtavaa matkaa Pekingiin. Ja varmaan voidaan kaikki sanoa, että toivotaan, että sä kannustat ja huudat meidänkin puolesta kaikkien suomalaisten tsemppiä suomalaisille siellä. Eikö? Sen lupaan tehdä. Hei, kiitoksia tosi paljon. Oli mukava olla mukana. Ei muuta kuin hei, nauttimaan talven riemuista ja ladulla nähdään. Kiitos tosi paljon. Joo, kiitos. Hyvää matkaa sulle. Moi. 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 Sitten jatketaan meidän ohjelmassa eteenpäin. Eli kokeile rohkeasti trendikkäitä talviliikuntamuotoja. Ja katsotaan, me jatketaan nyt tästä Jennin kanssa. Jos sä haluat Jenni muutamalla sanalla itse asiassa esitellä, että kuka oot vielä ja vähän tarkemmin mistä tuut. Ja sitten mä rupeankin sua vähän haastattelemaan, että mistä näistä talviliikuntamuodoista on kyse. Mutta muutamalla sanalla itsestäsi vaikka ensiksi. Joo, kiitos Annukka ja oikein mukava ensinnäkin olla mukana webinaarissa. Mun nimi on tosiaan Jenni Humalajoki ja työskentelen Suomenladulla aikuisliikunnan suunnittelijana tällä hetkellä. Ja mun työpöydällä tällä hetkellä suurimpana Rakastu hiihtoon -kampanja ja Rakastu talviuintiin -kampanja. Eli hiihdon parissa vahvasti myöskin työskentelen ja oli kiva kuunnella tuossa Mikon esitystä. Ja tosiaan Suomenlatukin on mukana kansallisessa hiihtopäivässä ja vahvasti innostetaan tänä vuonna ihmisiä ladulle. Kiva. No niin, lähdetäänkö eteenpäin Jenni sitten näiden lajien muodossa? Joo. Ensimmäisenä lumikenkäily. Ihana kuva, siellä kolmikko kömpii mäkeä ylös. Saavat kädessä ja jotain niillä on jaloissa. Kerropas Jenni, mistä on kyse lumikenkäilyssä? Mitä se oikein on? Joo. No, lumikenkäily on nimensä mukaisesti kävelyä lumikengät jalassa. Ja mä ajattelin, että lumikengät on semmoinen monipuolinen luontoliikkujan apuväline, että oikeastaan menolippu sieltä tampatuilta poluilta umpihankeen, eli lumikengät on parhaimmillaan ihan umpihangessa ja niissä tosiaan pohjassa semmoiset jääraudat, millä se eteneminen on helpompaa ja toki sitten sauvat helpottamassa liikkumista. Pitääkö tuossa olla jotenkin jo jonkinlainen peruskunto, että sitä jaksaa, vai jos liikunta ja liikkuminen luonnossa jäänyt vähän vähemmälle, niin uskaltaako lähteä lumikenkäilemään? No kyllä, lumikenkäily sopii lähes kaikille, tai melkeinpä voisi sanoa, että kaikille, että itse voi oikeastaan määritellä sen, että miten rankkaa lenkkiä lähtee tekemään, että mitä enemmän lunta, mitä upottavampaa se on, niin sitä raskaampaa se tietenkin on, että se pitää ottaa huomioon, että minkälaiset lumiolosuhteet on, ja mitä mäkisempää maastoa, niin sitä raskaampaa, mutta itse voi hyvin paljon vaikuttaa siihen, että kuinka raskas lenkki siitä tulee ja miten kovaa ja miten pitkään menee. Joo, mutta entäs sitten, jos haluaisi mennä kokeilemaan, niin tarviiko heti ostaa itselle lumikengät vai saako niitä jostain lainata, ja jos niitä saa lainata, niin mistä niitä saa lainata, ja tarviiko siinä olla jotain opetusta, että joku kertoo vähän siitä tekniikasta, että miten edetä ja kuka kertoo? Joo, no lumikenkiä löytyy aika hyvin välinevuokraamoista ja Suomenladun jäsenyhdistyksetkin useimmat vuokraa lumikenkiä, että sieltä voi helposti lähteä aluksi kokeilemaan, että olisiko se lumikenkäily oma laji. Muutamia tekniikkajuttuja, mitä kannattaa ottaa huomioon. Ensinnäkin se, että se on sanansa mukaan kävelyä, eli pidetään ne varpaat, polvet eteenpäin, myös ylämäessä, että siellä ne jääpiikit tuo sen pidon, eli ei lähdetä menemään haarakäyntiä, ja sitten muistetaan pitää sauvat siellä sivuilla, että ei esimerkiksi alamäessä laiteta niitä eteenpäin, vaan ne on siellä sivuilla tasapainottamassa, ja toki sitten lumikengissä on jonkin verran tekniikkajuttuja, että esimerkiksi tuossa kuvassakin näkyy, niin toi kantapää on sieltä irti, mutta sitten lumikengissä on esimerkiksi semmoinen sääntö
säätömahdollisuus osassa, että sen kannan voi lukita sinne alas, niin sitten tämmöisiä pieniä seikkoja pitää muistaa huomioida, että esimerkiksi muistaa irrottaa sen kantalukon sieltä pohjasta. Se on ehkä semmoinen tärkeä, että jos sen unohtaa, niin sitten meno on vähän raskaampaa. Ja sitten vaihtelevasti lumikenkien ominaisuuksista riippuen löytyy pientä hifistelyä, mitä sieltä voi hyödyntää, mutta tärkeimpänä toi kantalukitus. Ja onko niin, että sulla on ihan omat kengät jalassa ja sitten vaan oma saapas tai kenkä laitetaan sitten tähän lumikenkään? Joo, kyllä. Hyvä tarkennus. Eli siinä lumikengässä on side, johon omalla kengällä voi laittaa lumikengän jalkaan. Kannattaa siinä huomioida se, että olisi aika tukeva kenkä ja vähän vartta, ettei lumi sitten mene sieltä kengän varresta sisälle. Tai sitten voi hyödyntää jopa ihan sääristintä. Melkein niin. Mikä tahansa kenkä käy, että semmoinen tukevampi. Ja sitten jos on oikein leveä saapas, niin se ei välttämättä sovi kaikkiin lumikenkiin. Osaatko sä sanoa sitten, kun vähän sanoit tuosta hifistelystäkin, niin tuli semmoinen olo, että noita varmaan on monen hintaisiakin. Että millainen hintahaitari niin kuin karkeasti on? Mitä nämä maksaa nämä lumikengät? No, hintahaarukka on ehkä 60 ihan pariin sataan. Et miten paljon sitten haluaa panostaa, niin sillä hintahaarukalla niitä kaupasta löytyy. Ja siinä kans vielä voisi mainita, että jos lähtee omia lumikenkiä ostamaan, niin kannattaa huomioida se, että minkä kokoiselle ihmiselle tulee. Et mitä pidempi ja laajempi lumikenkä, niin sitä paremmin se kantaa. Et sit pidemmillä ja kookkaammilla ihmisillä kannattaa valita semmoinen hieman isompi lumikenkä. Se myös kantaa paremmin lumella. No niin, täytyy sanoa, että mä oon kokeillut ja se oli kyllä aika kivaa. Eikä se ollut vaikeatakaan, että siihen pääsi kuitenkin aika kivasti sitten sisään ja nauttii siitä liikkumisestakin. Joo, ei tosiaan ole vaikeaa, että kävelyä lumikengät jalassa. Että jos osaat kävellä, niin lumikenkäilläkin onnistuu varmasti vallan mainiosti. Joo, kyllä. No niin, mennään sitten eteenpäin ja nyt tulee ainakin minulle uutta, liukulumikenkäily. Onko tämä nyt sitten liukumista vai onko tämä kävelyä vai mitä tämä Jenni oikein on? Joo, no tämä on, voisi sanoa, että liukumista tai hiihtämistä. Mun mielestä se enemmän muistuttaa hiihtämistä, mutta ehkä joku on joskus miettinyt, että voispa yhdistää hiihtämisen ja lumikenkäilyn ja sitten on tullut liukulumikenkäily. Eli liukulumikenkäilyssä on hyödynnetty sekä hiihdon ja lumikenkäilyominaisuuksia. Eli siinä on ihan omanlaisensa sukset. Joo, eli liukulumikengät näyttää enemmänkin suksilta. Tuosta kuvasta saa hyvin kuvaa, että miltä ne näyttää. Eli ne on vähän tämmöiset lyhyemmät ja leveämmät sukset. Ja niissä kans kenkä tai kiinnittyy omaan kenkään. Eli voi omilla jalkineilla ne laittaa jalkaa. Ja sitten sieltä liukulumikengän pohjasta löytyy pitopohja, minkä avulla sitten päästään etenemään. Ja sauvat siinä kanssa kaverina. Ja sama asia, että omat saappaat tai omat monot tai kiinnitetään sitten tähän siteeseen. Kyllä, joo. Ja sama juttu, että kannattaa valita semmoinen jämäkämpi kenkä. Ja semmoinen, mikä pysyy hyvin jalassa, että ei pääse sieltä kannastakaan kantapää nousemaan. Eikä haarakäyntiä niinkään. Joo, näillä kans mennään suoraan eteenpäin. Toki sitten oikeanmäkisen maastoon näitä ei ole suunnitellut, että se pito voi vähän sitten lipsua, jos oikein jyrkkään mäkeen lähtee kiipeämään. Ja liukulumikengät on parhaimmillaan semmoisella vähän pehmeällä lumella, että jos on oikein jäinen keli, niin sitten se saattaa sivuttaissuunnassa vähän lipsua, koska se on kuitenkin sen verran leveämpi suksi. Joo, ja näitä varmaan osalle kuulijoista tämä on tuttu laji, mutta osalle ihan uuskin laji, niin löytyykö näitä tarvikkeita nyt ihan ympäri Suomea löytyy urheiluliikkeistä, ja vai mitä sanot niistä, mistä jos haluaa sitten ihan hankkia itsellensä niin? Joo. Löytyy myös ihan marketeistakin nykyään ja sitten urheiluvälineliikkeistä. Ja näitä myös on tullut hyvin varustevuokraamoihin.
Eli voi ekan kerran lähteä kokeilemaan ennen kuin omia ostaa, niin vuokraamalla liukulumikengät ja lähtemällä testaamaan. Se onkin varmaan kiva, että ensiksi kokeilee ja sitten vaikka muutaman kerran näkee, että onko tämä mun juttu tai eikö tämä ole mun juttu. Ja sitten ehkä hankkii, jos innostuu enemmänkin. Ehdottomasti. Joo. Nämä on varmaan pikkasen hintavammat sitten niin kuin kaiken kaikkiaan kuin ihan lumikengät. Olisiko näin vai? Joo, no liukulumikenkiä löytyy parista 100-500 euroa, hiukan arvokkaammat mitä lumikengät. Joo, mutta näitä sitten voidellaan, niin kuin lumikenkiä ei voidella, mutta näitä sitten voidellaan. Joo, hyvä olisi niitä liukuosia voidella, eli ei siihen keskustaan, missä on se pitokarva, se vaatii myös hieman huoltoa, mutta luistoa lisätään sitten sinne kärkiosaan ja kantaosaan. Joo. No niin, toi on aika jännä. Varmaan ihan hauskaa kokeilla, että joo. Vähän päästä liukumaan. Joo, se on oikein semmoista rentoa hiihtelyä, että voin kyllä suositella. Noista sauvoista voisin vielä sekä liukulumikenkäilyyn ja lumikenkäilyyn mainita, että siinä kannattaa valita sellainen sauva, missä on iso sompa, eli se sauva ei pääse uppoamaan sinne lumeen. Ja siinä jos haluaa hifistellä, niin kans huomioida ne lumiolosuhteet, että mitä upottavampi lumi, niin sitä pidemmän sauvan tarvii. Ja oikeastaan tuollaiset teleskooppisauvat toimii parhaiten, niin niitä voi sitten kelinkin mukaan säädellä ja sopii sitten useamman pituiselle käyttäjälle. Joo, se oli hyvä vinkki nämä teleskooppisauvat. Hyvä, ei muuta kuin nyt vaan kokeilemaan, jos joku ei vielä kokeillut. Varmaan aika monikaan ei ole vielä kokeillut tätä muotoa. No sitten mennään eteenpäin. Talvipyöräily ja talvikävely. Jos me tuosta vaikka pyöräilystä aloitetaan, niin mä näen tuossa kuvassa, että siinä on paksut renkaat, eikä ihan sileet renkaatkaan, ja sitten ne polkee jotain polkua pitkin. Kerros nyt päällimmäiset tästä talvipyöräilystä. Onko se liukasta? Pysyykö siinä pystyssä? Joo, tosiaan pyöräilykin onnistuu hyvin vuoden ympäri. Tässä ollaan tuollaisella talvipolulla, että talvipyöräilyä voi tietenkin harrastaa ihan peruspyöräteillä vuoden ympäri, että silloin ehkä tarvitaan varmastikin nastarenkaat, mutta jos puhutaan nyt tästä polulla pyöräilemisestä, niin siinä kannattaa suosia tuommoista vähän leveämpi renkaista pyörää. Nykyään ylläpidetään tosi kivoja pyöräily- ja talvipolkuja, missä voi sitten vuoden ympäri talvellakin pyöräillä. Ja se on aika koukuttavaa lähteä seuraamaan talvipolkua ja pyöräillä siellä myös talvella, ja se tuo vähän semmoisen uuden ulottuvuuden siihen pyöräilyyn. Kyllä, ja kypärät on päässä niin kuin pitääkin tietenkin. Kyllä joo, että sama varustus kuin kesälläkin, ja sitten pyöräillessä talvella tulee enemmän myös sitä viimaa, niin kannattaa kiinnittää siinä huomiota käsineisiin ja jalkineisiin, ettei sitten varpaat ja sormet palellu. Joo. Ja tietysti lasit sitten, jos vauhdikkaammin lähtee pyöräilemään. No mutta mites jos ei ole tämmöistä kokeillut ja tekisi mieli kokeilla tätä talvipyöräilyä, niin saako näitä pyöriäkin lainata jostain? Joo. Hyvin varustelluista vuokraamoista ja varsinkin liikuntakeskuksissa tai tunturikeskuksissa ja pääkaupunkiseudullakin. Osalla jopa meilatu yhdistyksistä on pyöriä vuokrattavissa. Siihen kannattaa kiinnittää huomiota, että osalla talvipoluista saattaa olla rajoituksia, kun lumiolosuhteet vaihtelee, niin sit niihin vaaditaan just toi leveämpi renkainen pyörä. Eli kannattaa se tarkistaa, ettei lähde kapea renkaa sellaiselle polulle, missä se ei ole sallittua, koska jos ei se lumi ole ehtinyt kunnolla kovettua, niin sitten kapea renkaisella uppoo sinne lumeen. Mistä se tarkistetaan sitten? Sanoit, että kannattaa tarkistaa, niin mistä me osataan se tarkistaa? No reittikohtaisesti, että kannattaa tarkistaa sieltä reitin ylläpitäjältä. Esimerkiksi retkipaikan tai reittikartan kautta saa tietoa. Tai sitten jos lähtee jostain keskuksesta tai sieltä, mistä vuokraa pyörän, niin sieltä varmistaa. Ja jos on epävarma, niin kannattaa lähteä leveä renkaisella, se on myös mukavampi pyöräillä. Joo, sen voikin uskoa. Jos
onko tämmöisiä porukoita, tiedätkö, vaikka aloittelijoillekin porukoita, mihin voisi lähteä mukaan, että aina ei ole niin kiva lähteä itsekseen ja yksin, vaan olisi kiva mennä johonkin, missä olisi vaikka ohjaaja mukana ja lähtisi niin kuin porukassa tutustumaan. Onko tämmöisiä mahdollisuuksia? Kyllä löytyy niitäkin, että esimerkiksi Suomen ladulla on jäsenyhdistyksiä, joilla on maastopyöräilylajina, niin niissä osassa järjestetään toimintaa myös ympäri talve, ja sitten jos lähtee johonkin liikuntakeskukseen, tunturikeskukseen, niin siellä järjestetään myös ohjattuja pyöräilyjä. Eli onko se niin, että suomenlatu.fi teidän sivuilta pääsee tässäkin asiassa sitten eteenpäin ja löytää näitä teidän latuyhdistyksiä ja eri puolilta Suomea ja heitä voisi kysyä? Joo. Suomen ladulla on tapahtumakalenteri, mihin yhdistykset saa ilmoittaa tapahtumia, niin sieltä kannattaa käydä kurkkaamassa. Siellä voi lajeittain etsiä eri tapahtumia, että onko just sun paikkakunnalta maastopyöräilylenkkejä tulossa, tai sitten yhdistyshaulla etsiä maastopyöräilyä järjestävää yhdistyksen ja kääntyä heidän puoleen. Niinpä, joo. Vielä hei, täällä Terhi keskustelupalstassa sanoi, että lukko, sula tai öljy, nastarenkaat, kypärä ja lamput ja sitten menoksi. Jäisellä kelillä nastakengät tai piikit ei ole huonot. Mitäs joo. Nastakengät tai piikit? Kerros niistä muutamalla sanalla. Nastakengät. Tarkennatko, Terhi, pyöräilyyn vielä tätä? Nastarenkaat liukkaalle kelille ehdottomasti hyvä, varsinkin jos pyöräilee työmatkaa tiellä, silloin reitit on liukkaampia. Talvipoluilla riippuen olosuhteista nastat toki tuo pitoa, mutta silloin jos on leveämpi rengas ja kuivempi lumi, niin silloin ei ole välttämätön nastarengas, mutta toki se tuo semmoista varmuutta, että jos haluaa selvästi panostaa talvipyöräilyyn, niin nastat ehdottomasti maantielle, mutta talvipoluille niin leveällä renkaalla pärjää myös. Joo, ja tämä lamppukin oli tietysti tärkeä, varsinkin tiettynä pimeämpänä aikana varmaan mahdottoman tärkeä on tämä. Kyllä joo, ja nykyisin lainsäädäntökin sen velvoittaa, että sekä edessä että takana pitää olla pyörässä valo. Justi, joo. Ja pyöräillessä hyvä vinkki hommata kypärään kiinnitettävä lamppu, niin silloin saa hyvin myös suunnattua sitä valoa sinne päin, minne on menossa. Joo, nyt Terhi meille vähän laittokin, että ne on semmoiset bugina tunnetut ja sitten on semmoiset remmit, jotka laitetaan kengän päälle. Ilmeisesti pyöräillessäkin. Okei, no tämä oli mulle uusi tuttavuus. Kiitos vinkistä. Joo, hauskaa, että mekin opitaan tässä. Tosi kyllä. Terhi. Ja sitten Martti laittaa, että riittävästi juotavaa, mielellä lämmintä mukaan. Just näin, kuulostaa hyvälle. Joo. Ja no noista kengistä vielä, että toki semmoiset kengät, että saa hyvän pidon siihen polkimeen. Että ehkä niissä nastakengissäkin on se siellä taka-ajatuksena, että pysyy hyvin kenkä siinä polkimella. Ja sit jos pyöräilystä innostuu enemmälti, niin sitten toki löytyy myös lukkopolkimia. Niinpä, joo. Ja hei, sitten mennään tuohon talvikävelyyn. Ainakin täällä Etelä-Suomessa on ollut nyt kovastikin liukkaita kelejä. Tuntuu, että miten pysyy pystyssä tuolla, kun työpäivän päätteeksi lähtee vähän ulos kävelemään. Niin mitäs tuossa talvikävelyssä on semmoista, mitä pitäisi huomioida? Onko jotain apuvälineitä siihen, että tosiaan pysyy pystyssä? Tai mitä sinulla tulee, Jenni, mieleen, mitä olisi tärkeää tuossa talvikävelyssä? No siinä tulee ihan ensimmäisenä se kenkä mieleen, että pitävä pohja kengässä, silloin se nastakenkä on tosi hyödyllinen, tai sitten pitopohja tai liukuesteet, mutta että se pitävä pohja, niin silloin on mukavampi kävelläkin. Joo, kyllä. Ja niitä on tosiaan monenlaisiakin, niitä ei ole semmoisia, että missä on vain kantapään alla semmoinen liukueste ja sitten on koko jalkapohjan alla. Joo, nykyään on tosi paljon kehittynyt myös nämä kengät, eli löytyy hieman eri tavalla nastotettuja kenkiä ja myös liukuesteitä. Ja siinäkin, että tarkastaa sen kelin, että minkälainen keli on ja valitsee sen mukaan. Joo, mites toista
Niin, sano vaan. Toki sitten erityistä varovaisuutta liukkaalla kelillä. Joo, ja itselle tuli mieleen, kun paljon näkee ihmisiä, jotka on nämä kävelysauvojen kanssa talvellakin kävelee, että moni tietysti hakee sitä tasapainoakin sauvoilla, mutta sitten myöskin kävelee tosikin reippaasti niiden sauvojen kanssa talvella ja saa tavallaan sitä tehoakin lisää sit varmastikin sauvojen kanssa, eikö niin? Kyllä jo, sauvatkin voi ottaa mukaan, mutta sitten jos on tosi tosi liukas keli, niin sitten voi ehkä olla hankala ylläpitää sitä tekniikkaa, jos meinaa lipsua jalka tai sauva. Et sitten varovaisuutta senkaan, mutta niistä saa myös tasapainoa sivuille tuettuna. Ja siinä kanssa huomioi sen, että savuja ei saisi koskaan laittaa eteenpäin, jos vaikka menee loivaa alamäkeen, niin muistaa pitää ne siellä sivuilla. Joo. Ja sitten täällä Yrjö muistuttaa ihanasti tämmöisistä perinteisistä eräsuksista, jolla voi mennä ihan niin kuin, oliko siellä umpihanke vai mitä, ei kun koskemattomassa paksussakin hangessa eräsuksilla. Onko sulla kokemusta, Jenni, eräsuksista perinteisistä? No vähän on niitäkin kokeillut, että ne on liukulumikenkiä vielä pidemmät ja toki se kantavuus on niissä parempi, mutta sitten ei ihan niin ketterät kuin liukulumikengät, mutta siinä on Yrjö oikeassa, että paksussa hangessa on kyllä hyvät kulkea ja kantaa paremmin. Joo, ja sitten täällä Janne laittaa, että kickspark eli potkukelkka on kiva näin talvella. Siitähän tulee ihan itsellä ainakin lapsuusmieleen potkukelkasta, mutta kyllä nykyisinkin näkee vielä, että jotkut potkii potkukelkalla eteenpäin. Oletko semmoista kokeillut, Jenni? No toi kickspark ei ole mulle tuttu, mutta kuulostaa oikein hauskalta. Potkukelkkaa on kyllä. Joo, niin justiin. Joo. No niin, ja mites katsotaan, mitä siellä Terhi laittoi vielä niistä remmeistä. Niin kirppislöytänä voi tehdä semmoisia. Hyvä, joo. Täällä Jenni, moni kysyy tässä latuyhdistyksistä, että teillä on se tapahtumakalenteri siellä, niin eikö se ole nyt se paikka, että jos teidän yhdistyksellä on tapahtumia näihin teemoihin liittyen, niin silloin ne on aina siellä teidän tapahtumakalenterissa? Joo, siihen pyritään, että yhdistykset saa itse ja kuka tahansa voi käydä ilmoittamassa sinne tapahtumakalenteriin oman tapahtumansa. Mutta toki sitten osalla yhdistyksistä on omiakin tapahtumasivuja ja Facebook-sivuja, että kannattaa siihen paikalliseen yhdistykseen myös tutustua hieman syvemmin. Esimerkiksi sieltä yhdistyshaun kautta katsoa, että mikä yhdistys omalla paikkakunnalla toimii ja sitten sitä kautta löytää sen yhdistyksen sivuille ja Facebook-sivuille ja tutustuu toimintaan. Joo, noin Facebook-sivut on varmaan aika näppärä, kun sinne tulee kanssa niin kuin nopeasti sitä tietoa. Saat, niin kuin voi laittaa se ylläpitäjä näistä, vaikka teidän yhdistys, niin saa nopeasti tietoa siihen. Joo, hyvä. No niin, mikäs laji meillä sitten? Tuosta talvipyöräilystä ja kävelystä voisin vielä mainita, että monesti talvipolut on semmoisia, että niillä on sekä kävelijöitä ja pyöräilijöitä. Niin sitten etenkin pyöräillessä muistaa sen, että nopeampi väistää ja joo, ilmoittaa tulostaa, jos siellä tulee kohtaamisia vaikka kävelijöiden kanssa. Joo. Joo, se on tärkeä se turvallisuus kuitenkin. Kaikkien turvallisuus siellä. Kyllä, ja sitten pimeä aika on tietenkin hyvät heijastimet. Joo. Sitten päästään, ihana kuva tuollaisi kivalla mukana, toi talviretkeilykuva. Eli mitäs päällimmäisenä sinulla tulee vinkkejä antaa meille, Jenni, tästä talviretkeilystä? Joo, no tuossa käytiinkin kivoja lajeja läpi. Talviretkeilemään voi lähteä mieleisellään tavalla. Ja ehkä siinä päällimmäisenä se, että ei tarvitse mennä kauas, voi valita ihan lähikohteen, sekin jo piristää. Ja yhtä lailla kuin kesällä vuoden ympäri saadaan hyvinvointia luonnosta, niin talvellakin kannattaa lähteä nauttimaan talvisesta luonnosta ja saada sitä kautta hyvinvointia. Ja ihan pienetkin pätkät siellä piristää. Talviretkeillessä tietenkin tärkeitä varusteet ja pukeutuminen, johon mennään kohta tarkemmin, ja hyvät eväät. Ja tuossa jos kuvaa katsoo, niin
mukavuustekijöinä siellä esimerkiksi istuinalusta on tosi kätevä, eli semmoisia seikkoja, mitkä tekee sitten talviretkeilystä mukavaa, ei tule kylmä ja hyvät eväät ehdottomasti. Eli reppu tarvitaan, reppuun pannaan sitten se alusta ja eväät, eikö niin? Kyllä joo, voi ottaa reppuun tai sitten jos lähtee vaikka vähän pidemmälle, tai ei tarvitse lähteä pidemmällekään, mutta suksien kanssa ja löytyy ahkio kotoa, niin se myös keventää sitä taakkaa reppuun tai sitten pulkkaan mukaan kulkemaan. Niin. Joo. Onko sulla semmoista tuntumaa, että kun tässäkin on kiva tämmöinen levähdyspaikka, niin kuinka paljon, niin kuin osataan siis pitää sanoa, että kuinka paljon näitä latujen varsilla on näitä levähdyspaikkoja niin kuin ympäri Suomea, että Lapissa tietysti on varmasti paljonkin, mutta että löytyykö näitä aika usein niin kuin eri puolet Suomeen näitä levähdyspaikkoja, missä voi olla vaikka nuotio tai jotain tämmöistä? Kyllä niitä taitaa löytyä ihan kaikilta paikkakunnilta ja retkipaikasta niitä voi katsoa oman kunnan sivuilta, voi katsoa lähimmät lähiretkeilypaikat, kyllä niitä hyvin löytyy, että siinä on ehkä eroavaisuuksia, että löytyykö sieltä esimerkiksi polttopuita tai pitääkö ottaa omat mukana. Ja se tietenkin kannattaa muistaa myös talvella, että joka miehen oikeudet on silloinkin voimassa ja tekee nuotio vaan sille varattuun paikkaan. Joo. No niin, toi näyttää toi kuva jotenkin niin ihanalta, että on vähän siellä lumikenkäillyt tai hiihtänyt tai liukkenkäilyä ja sitten on se ihana eväshetki ja vaan saa vähän istahtaa, kunnes jatkaa taas matkaa. Kyllä, ja eväät voi tehdä kotona vaikka ihan valmiiksi, termariin lämmintä juomaa ja eväsleivät kenties reppuun. Tai sitten jos haluaa, niin niitä voi siellä paikan päällä kokkailla, että tulee vähän semmoista puuhastelua talviretkeilyn lomassa. Joo, en malta olla tässä muistuttamassa vielä sitä, muistuttamatta siitä sydänmerkki.fi, siellä on tosi värikkäitä, tosi kivoja, ennen kaikkea helppoja näppäriä eväitä, mitä voi ottaa sitten mukaan. Ehkä vähän vaihtelua niihin omiin eväisiin, mihin on itse tottunut. Kyllä. No niin, sitten jatketaan matkaa. Oi, mikä kuva, retki ja matkaluistelu. Ei pilven pilveä ja kirkas jää. Mitäs eroa, Jenni, on retki ja matkaluistelu? Joo. No, retki- ja matkaluistelu eroaa siinä, että matkaluistelu on luistelua tämmöisillä huoletuilla radoilla, että välineet, luistimet on samat, mutta matkaluistelu tapahtuu aina huoletussa ympäristössä ja retkiluistelu tapahtuu sitten luonnonjäillä ja siinä vaaditaankin sitten jäänlukutaitoa. Et periaatteessa sama etenemismuoto, mutta ympäristö on hiukan eri. Joo. Ja tässä kun katsotaan kuvaa, niin siellä on kaikenlaista tilpehööriä tavaraa mukana heille, että on sauvaa ja on reppua ja on kaulan ympärillä jotain. Ja kerros vähän pähkinänkuoressa, että mitäs heillä on kaikkea mukana tässä? Joo, no jos aloitellaan sieltä tärkeimmistä, eli luistimista tai tärkeimmät liikkumisen osalta, niin retkiluistimet on sellaiset, mikä kiinnitetään jalkineeseen ja tässä kanssa on erilaisia sidevaihtoehtoja, että voi laittaa jopa suksimonoon sen retkiluistimen kiinni tai sitten on tämmöisiä BC-monoja, eli vähän semmoinen lämpimämpi mono tai sitten on myös semmoisia malleja, mihin kiinnitetään oma jalkine, mutta siitä ei niin hyvin saa sitten tukea. Sitten kun liikutaan jäällä, niin näillä näkyy nämä jääsauvat käsissä. Eli jääsauvat on etenkin retkiluistelijan tärkeä väline, ja niitä käytetään ensisijaisesti jään arviointiin. Jollakin saattaa olla se mielikuva, että se on vähän semmoista hiihdon näköistä, mutta retkiluistelussa luistellaan, ei hiihdetä, mutta sitten jos on huonokuntoinen jää, niin sitten niitä voi hyödyntää myös siinä luistelun apuna. Sitten yksi tärkeä seikka, mikä pitää muistaa, kun jäällä liikutaan, niin jääturvallisuusetiketti. Eli sieltä luistelijan kaulasta löytyy naskalit, sitten on heittoköysi ja sitten kelluttava reppu. Ja sitten tietenkin kaveri on hyvä olla mukana, kun liikutaan jäällä.
Onko tämä, Jenni, semmoinen asia, että jos haluaisit tähän tutustua, niin omin päin ehkä ei kannata lähteä, koska ne olosuhteet pitää tietää, mutta ryhmän mukana, missä on semmoinen osaava ohjaaja, niin siitähän on ehkä varmasti aika hyvä aloittaa, eikö niin? Kyllä, ja tosiaan kannattaa aloittaa sitä matkaluistelusta, eli aluksi siellä turvallisissa ympäristöissä. Sitten jos retkiluisteluun haluaa, niin sitten kannattaa ehdottomasti kääntyä tuonne Suomen retkiluistelijoiden puoleen. Eli yksi Suomen ladon jäsenyhdistyksistä, jotka järjestää retkiluistelukoulutusta. Eli luonnonjäille ei kannata ilman kokemusta ja koulutusta lähteä. Siellä vaaditaan jo sen verran jäänlukutaitoa, että aloitella sieltä ihan koulutuksesta. Mutta sitä ennen tärkeää opetella luistelemaan, niin sitten se retkiluistelukin sujuu paremmin. No niin. Hieno homma. Sitten mennään eteenpäin. Sanoitkin tuossa, Jenni, jossain vaiheessa, että pukeutumisesta kerrot meille vähän lisää. Että ei meiltu kylmä, että ollaan mitä vaan sitten tekemässä siellä ulkona, niin mites olisi järkevä pukeutua? Joo, no ihan ekana kannattaa tietenkin tarkistaa sää. Ja sen lisäksi, että katsoo sen pakkasmittarin lukeman, niin katsoo, että sataako, tuuleeko, tuuli lisää hyvin paljon pakkasen purevuutta. Ja sen lisäksi tietenkin, että mitä ollaan menossa tekemään, onko luvassa hikiliikuntaa vai rauhallista liikuntaa. Ja sitten minkälaisiin liikkeisiin pitää pystyä, että ne vaatteet myös sallii sen. Mutta ihan ykkösjuttu talvella, kerrospukeutuminen, jos lähdetään sieltä ihan alimmaisesta kerroksesta, niin sinne kannattaa valita semmoinen materiaali, joka siirtää kosteuden pois iholta, eli villaa tai teknistä materiaalia. Tärkeää pitää se iho kuivana. Sen jälkeen lisätään välikerroksia, eli välikerroksen tarkoitus on lämmittää, ja se voi olla samaa materiaalia kuin se alimmainenkin kerros, eli villaa tai teknistä materiaalia, fliissiä. Ja sen tarkoituksena on lämmittää ja edelleen siirtää sitä kosteutta eteenpäin. Ja välikerroksia sään, kelin mukaan, mitä enemmän pakkasta, niin sitä enemmän välikerroksia. Ja sitten ihan päällimmäiseksi kuorikerros, eli sen tarkoituksena on suojata tuulelta ja sateelta. Ja kuorikerroksessa hyviä vinkkejä ehkä valita myös semmoisia, mistä voisi löytyä niitä kainalon tuuletusaukkoja, niin sitten voi tarvittaessa säädellä sitä pukeutumista ja tuulettaa tarvittaessa, jos meinaa tulla lämmin. Ja näissä kanssa on sitten ulkoilutavan mukaan erilaisia vaihtoehtoja. Et esimerkiksi hiihtäessä niin kuori ja tuulen pitävä kerros löytyy sieltä edestä, kun viima tulee edestä ja sitten takana saattaa olla vähän hengittävämpää materiaalia. Sitten jos on ihan tosi kylmä keli, niin sitten näiden päälle voi lisätä vielä eristyskerroksen, eli se tuo tarvittaessa lisälämpöä. Ja jos vaikka lähtee retkeilemään, niin eristyskerros voi tarkoittaa taukotakkia. Eli retkeillessä kannattaa pyrkiä siihen, että ei tulisi hiki, ja sitten jos pysähtyy, niin sitten on aina lisätä lämmintä vaatetta tai tarvittaessa kuivaa. Ja tärkeä seikka kerrospukeutumisesta on se, että pukeutuu riittävän väljästi, eli niiden vaatteiden väliin pitää jäädä sitä lämmittävää ilmaa. Ilman sitä ei saada sitä lämmittävää vaikutusta, eli ei saa kiristää. Vaikka kuinka kerrospukeuduttaessa on kiristävät vaatteet, niin sitten ei pysy lämpimänä. Eli hyvä vinkki, kun lähtee ostoksille, niin ne välikerroksen vaatteet voi olla vähän isompaakin kokoa, mitä se alimmaisen kerroksen koko on. Sen lisäksi tärkeä päähine ja kauluri, se kans ulkoilutavan mukaan. Jos on nopeampaa hikiliikuntaa, niin sit pipokit tulee olla vähän ohkaisempi ja hengittävämpi. Mutta sitten jos on tosi kova pakkanen, rauhallinen ulkoilu, niin sitten päähinekin saa olla paksumpi ja tuulta pitävä. Ja kauluri suojaa sitä kaulaa ja vielä tiivistää sen, ettei takin suusta mene kylmää viimaa sisällä ja suojaa myös niskaa. Eli pään suojaaminen on tosi tärkeä siinä, että ylläpidetään lämpötasapainoa. Jalkineissa kannattaa kiinnittää huomioon sinne pohjaan, niin kuin vähän tuossa aiemmin jo sivuttiin. Ja tässä myös se, että jalkojen kautta
ja kylmää maata pitkin johtuu lämpöä pois, niin sen takia tärkeää, että se pohja on paksu ja eristävä, ettei sitä kautta karkaa lämpö kylmään maahan. Ja ulkoilutavan mukaan pitopohjaa nastaa, kenties niitä liukuesteitä. Ja sitten korkea varsi suojaa lumelta ja tukee myös nilkkaa. Ja sukissa sama idea kuin kerraspukeutumisessa, eli valitaan materiaali, joka vie kosteutta pois sieltä jaloista, että jalat pysyy kuivana ja lämpimänä ja ei saa kiristää. Eli taas pitää olla sitä eristävää ilmaa, eli ei saa väkisin tunkea villasukkaa sinne kenkään, vaan pitää olla väljyyttä. Käsineistä, jos on oikein kylmä keli, niin kannattaa valita sinne aluskäsineet ja sitten siihen päälle säänkestävä talvirukkana, eli kerrospukeutuminen toistuu myös täällä. Ja mitä pidempi retki, niin sitä tärkeämpää kiinnittää huomioon varusteisiin ja varata sitten taukotakki ja vaihtovaatetta. Ja tuohon tiivistinkin tämän, että hyvä ulkoiluasu suojaa kylmältä ja viimalta, mutta kykenee haihduttamaan ulkoilijan tuottaman lämmön. Ja sitten ehkä ekstra vinkkinä, jos kärsii tosi tai palelee tosi helposti, niin sitten on tietenkin olemassa myös tämmöisiä sormien ja varpaiden lämmittimiä, joita voi sitten hyödyntää. Ja ihan jopa pattereilla tai akulla toimivia vaatteita ja sukkia. Eli sieltä voi etsiä vielä apua, jos sormet ja varpaat palelee helposti. No siinäpä oli hyvä setti. Se on ihanaa, kun on niin kuin osaa oikein sit pukeutua, koska ei ole kiva, jos on kylmä ulkona. Niinpä. Ja sitten mä huomasin tuolla keskusteluissa, että meillä on nyt kuulijoissa mukana semmoisia ihmisiä, joilla on joku sydänsairaus ja varmasti mietityttää tämä kylmässä liikkuminen. Niin kaikki, mitä Jenni sanoi, niin on juuri hyvä tietenkin myös heille. Mutta että sitten voi myös tehdä niin, että jos on kova pakkanen, niin silloin liikunta minuutteja ehkä lyhentää tai sitten liikunnan tehoa keventää. Tai sitten voi myöskin tehdä niin, että valitsee jonkun helpomman maaston, ei mene jonnekin mäkiseen maastoon. Eli tavallaan koko sitä liikunnan aiheuttamaa kuormitusta vähän niin keventää sille sydämelle. Mutta ettei tarvitse kuitenkaan jättää kokonaan liikkumatta, mutta liikkuu vähän kaiken kaikkiaan kevyemmin. Hyvä. Sitten mennään eteenpäin. Nyt me ollaan aika paljon kuultu kaikkea, mitä ihanaa siellä talviluonnossa voi tehdä. Ja nämä kaikki asiat on tietysti hirveän hyviä meidän terveydelle ja meidän hyvinvoinnille. Mutta sitten on myöskin tärkeänä on tämä meidän mieli. Ja niin kuin toi Mikko tuossa sanoi, että meillä on aika usein semmoinen hektinen elämä ja kiirettä päällä ja tekemistä pukkaa. Niin mä ajattelin tässä antaa teille semmoisen ihanan pienen luonto mindfulness-hetken, kestää muutaman minuutin. Eli nyt sä voisit ihan keskittyä kuulemaan, mitä mä tässä seuraavaksi sanon. Eli sä voit istahtaa, jos sä vaikka nyt oot seissyt, niin jos haluat, voit istahtaa alas tai sitten edelleen seistä, mutta nojaa itsellesi, etsi itsellesi nojaa, nojaat seinään tai pöytään tai tuoliin tai ihan mihin vaan nojaat. Ja nyt sä voit tehdä niin, että sä paat sun silmät kiinni tai sitten katse alaviistoon. Hengitä syvään niin, että ilmavirta kulkee alas vatsaan asti ja puhalla sitten hitaasti ulos. Keskity tuntemaan vatsan liikehengityksen mukaan ja toista 3 kertaa tämä rauhallinen pitkä hengitys. Eli omaan tahtiin, nenän kautta sisään ja suun kautta ulos. Kuvittele, että hengität sisään puhdistavaa, rauhoittavaa energiaa. Ja ulospäin hengittäessä päästät irti turhista asioista ja annat niiden poistua kehosta hengityksen mukaan. Jatka vielä muutama kerta. Nyt voit antaa hengityksen jatkua aivan automaattisesti itsekseen. Tunne oma kehosi tässä hetkessä.
Hengitä rauhallisesti ja keskity kehon tuntemuksiin. Miltä tuntuu jalkapohjissasi, reisissä, pohkeissa, selässä? Voitko tuntea vaatteiden kosketuksen iholla? Tai voitko tuntea ilmavirran kasvoillasi? Vie huomio sitten ääniin. Millaisia ääniä kuulet lähelläsi? Entä mitä kaukana? Siellä ympäristössä, missä olet. Entä tuoksut tässä hetkessä? Voitko aistia joitakin tuoksuja? Onko ympärilläsi ilmavirran liikettä? Avaa sitten silmät tai nosta katse ylöspäin ja katso tätä edessä tietokoneellasi näkyvää talvista luontomaisemaa, jossa mies istuu tuolla kaukana pilkkimässä. Kohdista katse talviseen luontomaisemaan, jonka näet edessäsi niin kuin näkisit sen ensimmäisen kerran. Mitä näet? Mitä muotoja? Mitä värejä, mitä liikettä huomaat? Älä tarkkaan analysoi tai nimeä niitä, vaan yritä kokea maisema kokonaisvaltaisesti. Olla osa sitä, jos mahdollista. Ole läsnä kaikilla aisteillasi tässä hetkessä, tässä ja nyt. Tämä pieni hetki, joka on arvokas juuri tällaisena kuin se on. Elämä on tässä ja nyt, ja hetki pysähtymiselle on arvokas. Ja lopuksi kiitä itseäsi omassa mielessäsi ja voit kiittää myös luontoa ympärilläsi. Tämän pituinen oli tämmöinen pieni mindfulness harjoitus. Osa teistä ehkä tuntee mindfulnessia, mutta osalle se voi olla uusi asia. Mutta tässä oli pieni makupala siitä mindfulnessista. Sitten mennään vielä eteenpäin. Niin kuin meidän tämän illan otsikko liikkeelle talviluonto on helposti hyvää sydämelle, niin mä oon kerännyt tähän kuvaan muutamia asioita, mille kaikki nämä edelliset asiat, mistä Mikko puhuu ja mistä Jenni puhuu, niin tekee hyvää. Eli helposti hyvää sydämelle. Uni maistuu usein liikkumisen jälkeen ja varsinkin ulkona liikkumisen jälkeen hienosti. Tuntuu, että jos liikkuu säännöllisesti, jaksaa paremmin. Painonhallinta ehkä helpottuu, liikunta virkistää, on mukavalla yhdessä. Erikoisen tärkeitä tietenkin sydämen terveytemme kannalta on kolesteroli ja verenpaine, ja näihin molempiin liikunnalla on mahtavat vaikutukset. Ja kaiken kaikkiaan meidän mielen hyvinvointiin ja stressiin. Eli aika monta kärpästä yhdellä iskulla tämä luonnossa ja ulkona ja talvisessa luonnossa liikkuminen vaikuttaa semmoiseen tekijään, jotka on hyvä meidän terveydelle, kaiken kaikkiaan ja myöskin meidän sydämen terveydelle. Ja oikeastaan se viesti, mitä täältä Sydänliitosta toivotaan, että me toivotettaisiin teille kaikille ja meille kaikille, että me osattaisiin nauttia liikunnasta ja ei olla kovin ankaria itsellemme, että kaikki pienetkin liikuntaminuutit ja hetket on tosi tärkeitä. Siitähän se meidän liikuntaelämässämme koostuu, pienistä hetkistä. Ja jos joskus jää se liikkuminen vähän vähemmälle, niin turha meidän on liian ankaria itsellemme, että ollaan vaan ihan nätisti armollisia. Ja sitten seuraavan päivänä lähdetään taas liikkumaan ja nauttimaan. Sitähän se elämä on, että aina ei pääse liikkeelle, joskus pääsee. Ja sitten kun pääsee, niin niistä saisi nautittua. Ja useinhan meistä moni tykkää tehdä semmoisia asioita, mikä tuntuu hyvältä ja mikä on itselle sopiva. Ja niitä tästä luontoliikunnan parista ihan varmasti löytyy. Eli vaikka se itse liikkuminen on se nautinto monille, niin aika kiva, että tiedetään, että sillä meidän omaa sydäntäkin hienosti pidetään hyvänä ja hoidetaan ja autetaan, että se pysyisi hienosti terveenä.
Ja nyt tässä lopussa oli kysymyksiä, mutta me ollaankin kivasti tässä matkan varrella voitu vastailla näihin teidän kysymyksiin. Ja siellä Jenni laittoi vielä vähän sitten näitä retkiluistelulinkkejä ja näitä, mistä löytyy se yhdistykset, Suomen Larun yhdistykset ja liikuntapaikoista löytyy tuolta www.lipas.fi/liikuntapaikat ja tosiaan sieltä sydän.fi, niin siellä on semmoinen kohta kuin tule mukaan. Sieltä löytyy meidän sydänyhdistysten kaikki nämä yhteystiedot ja heilläkin on kovasti paljon liikuntaa. Että olette kaikki kyllä tosi lämpimästi tervetulleita mukaan yhdistyksiemme, niin Latu- kuin sydänyhdistyksien liikuntaan. Mä luulen, että siellä sen enempää, ai niin, Tornion sydänyhdistys kertookin, että heillä on kanssa jumppaa. Että jos joku on Torniosta päin, niin sitten vaan mukaan sinne liikkumaan. Mutta ihan vielä loppusuoralla kun ollaan, niin jos teistä joku innostuu nyt, että haluaa auttaa suomalaisten sydämiä erään hetkellä, on paljon, joita sydän ei ole vielä terve, niin tässä on sitten mahdollisuus tukea meidän Sydänliiton toimintaa. Siinä on se MobilePay-numero 44802 ja sitten tekstiviesti. Tässä on esimerkkinä vaan sydän 20 numeroon 16499, niin silloin lahjoittaa 20 euroa Sydänliitolle, mutta se voi olla 5 euroa, 10 euroa, 20 euroa, 50 euroa. Et jos vaan tuntuu siltä, että haluaa tukea tätä meidän työtä suomalaisten terveyden hyvinvoinnin eteen, niin tässä näihin numeroihin voi sitten lahjoittaa, mutta ei tietenkään pakollista, mutta mahdollisuus. Mä annan tämän dian pikkasen aikaa olla täällä vielä, että jos joku haluaa vielä kirjoittaa itsellensä muistiin, niin hieno homma. Mutta nyt me ollaan ihan loppusuoralla ja sen verran vielä kerron teille, että teille tulee tässä aika piankin varmaan semmoinen hyvinkin lyhyt tämmöinen palautekysely, että ollaan hirmu iloisia, jos te vastaatte siihen, vähän rastittelette kohti, että miltä teistä on tuntunut tämä meidän verkkolointi ja yritetään kovasti kehittää, niin kertokaa ja vastatkaa. Jos tuntuu, että nyt ette kerkii vastata, niin ei sekä haittaa mitään, mutta aina joku kerkii, niin se on kiva saada niitä vinkkejä, miten tätä voisi aina sitten petrata. Mutta ihan lopuksi, niin Jenni, sun kanssa me varmaan toivotetaan kaikille teille kuulijoille nautinnollisia hetkiä siellä talviluonnossa liikkuen. Ja kiitos, kun olitte mukana. Ja kyllä me varmaan kaikki sen verran tsemppaillaan sitten siellä Pekingissäkin niitä suomalaisia urheilijoita ja heijataan niitä menestykseen. Mutta teille hyvää jatkoa ja kiitos, kun olitte mukana. Kiitos munkin puolesta. Oli kiva olla mukana ja mukavia ulkoiluhetkiä sillä itselle sopivalla tavalla. Hyvä, kiitoksia. Hei hei kaikille. Moikka. Moi moi.